No niin, UTG Reaper Spivoodivalikkoon on saatu 3 uutta mallia. Ensimmäisenä meillä on tässä Super Duty Pipodi. Super Duty Pipodissa on normaalia tukevampi rakenne. Jalan profiili on neliskanttinen. Ja lisäksi täällä on kaksiosainen poikittainen tuenta. Tämä tukevoittaa Pipodia huomattavan paljon sivuuttaussuunnassa. Pipodissa on portaalisesti jatkettavat jalat lukituksella. Pipodin yläosa on kääntyvä molempiin suuntiin, eli tällä saadaan laajempi ampumasektori Pipodia liikuttamatta. Pipodi on pikakiinnitteinen. Tämä kiinnitys on suoraan pikatimin kiskoon taikka sitten aseen hihnalenkkiin tällaisella mukana tulevalla adapterilla. No, Pipodin kiinnitys tosiaan tapahtuu kätevästi vivusta vääntämällä se sinne paikalle. Tässä seuraavana meillä on Bigbore Pipodi. Bigbore Pipodissa on paksummasta materiaalista tehty runkorakenne. Bigbore Pipodissa on portaalinen jalkojen säätö lukituksella, eli tuosta sormin pyörittämällä saa sen lukittua paikalleen. Jalkojen alapäässä on teräksiset karhennetut latat. Kallistusominaisuus. Vivusta kallistus vapauttamalla. Sen jälkeen pipoli kääntyy molempiin suuntiin. Pipodissa on myös kääntöominaisuus. Pipoli kääntyy molempiin suuntiin. Ja käännön herkkyys pystytään säätämään sopivaksi asenpainoon tuosta vivusta. Tämä lukitsee kokonaisesti. Bigbore Pipodissa on 3 asentoinen jalkojen kääntöominaisuus. 90 astetta, 45 astetta, kuljetusasento. Ja kaikki tapahtuu tämmöisen reilun kokoisen napin kautta. Ja säätö onnistuu vaikka käsineet kädessä. Ja sen saa suoraan pikatinnikiskoon kiristettyä reilun kokoisesta mutterista. Seuraavana meillä tässä on Overpore Pipodi. Ja tämän asennus poikkeaa edellisestä siten, että tämä asennetaan aseen etutukin yläpuoliseen pikatinnikiskoon. Ja asennus tapahtuu tämmöisellä irrotettavalla adapterilla, joka lähtee napista painamalla helposti irti. Overpore Pipodissa on portaalinen jalkojen säätö. Jalat saa lukittua paikoilleen mutterista käsin kiristämään. Pipodissa on kääntöominaisuus molempiin suuntiin. Ja tällä saadaan laajempi ampumasektori. Overpore Pipodin jalkojen pystykulmaa pystyy säätämään kolmivaiheisesti. 90 astetta, 45 astetta ja kuljetusasento.